Moro. On aika kova jano. Kävin tuossa kaupassa ja ostin poppamiehen Sviitijalopenon uutuus. Jalapenos kastike. Sitten mä tänään ei vissi urheilua tuukka, paitsi NHL. No joo, sit mä ostin jäätelöä vähän sen Mars-patukoitten jäätelösysteemi, missä on 6 Mars-patukkoa. Sitten mä ostin sellaisia porsaan kylkisivuja. Ne oli 4 €. Sitten mä ostin yhden pullon 1,5 litran Novelle Vissy, se oli 2 €. Ja halopennon kastike oli 3 €. Jäätelöt oli noin 3 ja jotain. Mitäs mä sit ostin vielä tän kokiksen? Muutaman semmosen homman nimeltään kuin Pirkka, sellainen sininen tölkki, en tiedä mitä siellä on, tarvii maistaa ensitesti. Joo, täällä on vähän kuin kuuma. Tuli vaihdettua lakanat. Barcelona lakanat. Eikä mitään. Saakelin. Tää on mukava myös kuvata tällä webbikameralla, kun tää on niin hyvä. Kannatti ostaa aikoinaan hyvä, eikä niitä 30 juttuja. Kyllä on hyvä, mutta täytyy sanoa, että on. On. Ja vielä kerran on. Anteeksi naiselliset tapani. Ei vaieskaan. Sitten. Onko puhelimeen tullut mitään viestiä? Mitäs helvettiä? Suomea lähestyi voimakas viihteen myrsky. Tärkeä tiedote, MTV avaa helmikuussa täysin uuden C-More-striimauspalvelu. Niin. Joo, kerkee myöhemminkin. Todella oli niin kamalan tärkeä tiedote taas. Joo, ja tuli ostettua tuommoinen pieni R-pussi. Eilen. Leffankin. Mitäs leffoa mä katsoin? Mä katsoin Tappajan näköinen mies elokuvan. Siinä oli Samuli ja Suosalo ja kaikki nää. Se sarja oli mun mielestä aikoinaan niin helkkari hyvä, kun mä ekaa kertaa sanoin. Ja on hyvä, mutta toi elokuva jätti vähän kylmäksi, mutta oli sekin ihan katsottava. Ja tosiaan, mitäköhän nää on niin kuin jotain kookosvettä vissiin. Joo, joo, oluttahan tää. Mutta testataas nyt tämmönen pieni testi.
Miltä maistuu keskikylmä pirkka keskiolut? Loppuviimeksi tää on kyllä halpaa, mutta tämähän on loppuviimeksi helkkaristi parempaa kuin joku ei tää on tää hintasatsa lueks ollenkaan paha. Kaikki vettä tää hyi helvetti, hyi, hyi, pilkkain kämäliä, vitut ole. Mutta tämmöset iltakuulumiset, topat sille terveisiä sun muille. Ja tuli syötyä vähän jotakin ja mitäs mä ostin, niin pinaattilettuja mä ostin vielä ja sitten pitäis yrittää testailla taas jotakin, mutta sit kun se tulee mieleen, niin se tulee. Mä heräsin vasta 3:00, meni leffat myöhään ja varmaan siinä muita elokuvia sitten katoin. Tuttuun tapaan laitan leffan päälle, kun menen nukkuun. Sitten kun nukahdan, niin leffa jääköön pyörimään nukahda. Ei haittaa yhtään, ei tunnu yhtään, niin kuin, että häirittisi joku ääni. TV on mukava, kun se on päällä yöllä. Ihan sama, mitä sieltä tulee. Okei, jos herää niin kuin johonkin tyhmään aamu-TVC, että on jäänyt vaikka 2 päälle tai ykkönen. Ja siellä aamulla on niinku aamulla herää tuni on herkässä muutenkin, niin herää niin siinä johonkin aamustudio, jossa on vieraana joku umpispede. Tämmönen joku saakelin Timo Soini tai Jare Tiihonen vai mikä se helvetin tyhmä tsiikki on. Voi painaa helvettiin molemmat. Tai joku stuppi, niin vähän niin kuin on, että tekis mieli aamutaksilla suksia johonkin elon kuuseen, mutta joo, ei siitä sen enempää. Moro.